Arvoisa puhemies, selonteosta saa sen käsityksen, että oikeusministeriön mielestä Suomen suurin ongelma on rasistiseksi leimatun suomalaisen kantaväestön harrastama vihapuhe, minkä takia suomalaisten turvat pitäisi muka tukkia. Monikulttuurihurmoksessa fantasioivan suvaitsevaiston mielestä esimerkiksi islamia ei saisi laisinkaan kritisoida, koska monikulttuurisuus on muka aina pelkkää rikkautta, esimerkiksi raiskaustilastoista riippumatta. Kuvitellessaan edustavansa hyviä ihmisiä, tämä höyrähtänyt eliitti tuhoaa yhteiskunnan henkisellä väkivallalla ja kansalaisten alistamisella. Ruotsikaan ei tänä päivänä ole meille mikään esimerkillinen mallimaa, vaan tulevaisuuden kauhukuva, jota Suomen ei pidä jäljitellä, vaan kavahtaa. Sen tähden kaikki haitta maahanmuutto olisi torpattava ja viime kädessä kansanäänestyksen keinoin. Arvoisa puhemies, lakivaliokunnan lausuntoon jättämääni eriävään mielipiteeseen kirjasin, että selonteon laatineen perus- ja ihmisoikeusyhteyshenkilöiden verkoston muodostamisessa on ollut tasa-arvo-ongelma, eli vaatimus sukupuolikiintiöstä ei ole täyttynyt. Se oli siis naisvaltainen. Verkoston asettamispäätöksessä ei ole noudatettu naisten ja miesten välisestä tasa-arvosta annetun lainsäännöksiä toimielimen kokoonpanosta, mikä myös verkoston asettamista koskevassa 13.6.2012 päivätyssä muistiossa todetaan. Tältä pohjalta ei ole mikään ihme, että vihapuhetematiikka on saanut selonteossa kovin suuren painoarvon, ikään kuin kantaväestön väitetty rasismi olisi suurikin ongelma Suomessa. Hämmästelen vain sitä, että tämmöinen vääristymä menee kumileimasin valiokunnissa mennen tullen läpi. Arvoisa puhemies, lopetan presidentti Kekkosen legendaarisiin sanoihin, jotka osoitan kaikille politiikan helppoheikeille ja Pelle Hermanneille, sananvapauden rajoittajille, ja jotka ovat luultavasti myös viimeiset sanani tältä paikalta tällä eduskuntakaudella. Nana taas tiranut.